Oh, sori poliisi. Vitsi, nyt mä ansas. Kyllä, ansa. Ai. Nyt on paha. Otan tuon auto, että firman auto. Joo, eli tämä on GTA V. Poliisit jahtaavat Franklinia. Ai. Pakine. Aja poliisin päälle. Ei mä täällä läpi mun kortti. Runk! Extreme, onko se joku GTA V juoma? Tossa on... Oi tervetuloa. Joo, tämä on GTA V, jakso 1. Tai... Niin. Tai jakso 2, en ole varmaan moneneksi tämä laitetaan, mutta luultavasti jakso 1. Tässä poliisia vaan runtataan seinään. Mitä sä nyt siinä? Koiran kiusausta. Ai sai. Turpa. Siinä meni sun mainos. Mies ei huomannut. Siinä meni sun. Anteeksi vaan. Taitaa olla vielä elosia hakkaa sua kohta. Mikäs sulla? Poliisit taas jos... Varmaan ne mun löytää. Koira siellä makaa. Kuka mulle soitti varmaan toi koira? Perheen koira kuoli. Niin koiralla oli tuolla takataskussa puhe. Ui, mikä tuo on? Mä syöt tällaisen kotiin. No nyt en lähetä. Ui! Loppien metsästyskausi on alkanut. Vielä. Jep, ja yritän mennä sinne asekauppaan tai jää näin tuon mäen yläpuolella. Tum! Lentokone, ammu, äkkiä. Osuuko? Ei. Ei, Samperi. Nyt valitaan asekauppaa. Juna. Ei näy juna. Kello 6 juna on vähän myöhässä. Poliisi siellä ujeltaa jo. Ui, auto. Ei se lähtee. Sampe. Aja sun päälle. Ai helvetti. Nyt meillä on siisti auto, jolla yritämme vissiin mennä asekauppaan. Ne pois paljon pohjia. Oho. Mä luulin, että mä ammun. Kujotellaan. Juna. Juna! Peura juoksi tuossa melkein, vedettiin autolla sen päälle. No niin, nyt lähdettiin. Otetaan junasoitana kiinni ja hypätään junaan kyytiin ja ollaan bondia. Ja on siellä. Ui. Eikö se juna mukaan yhtään nopeampaa tuli? Tässä nyt. Mä tiedän sieltä kun se sun. Väidas. Joo. Oi, nyt mä olin junana. No niin. Lähdetään. Helikopteria. Kuten näette. 3 tänne pollat. Ja helikopteria. Ei saakeli. Saa nähdä. Ei. Wasted. Vaihdetaan. Ui.
Pablo ei. Ohoi. Eli nyt vedetään mönkiällä GTA V:ssä. Et siinä on ihminen, jonka päällä voi ajaa. Pimeä alkaa laskeutua. On parasta etsiä suojaa. Törmäämällä keppeihin. Whee! Ai. Tää ei päättynyt hyvin. Ei, täällä on nyt kyttiä taas. Löytin taas sitä, ei ammuttiin se yksi naispoliisi. Noin, me pelastuimme poliisien kynsistä. Whee! Varoitte putoa. Se helikopteri on tuolla. Ai saakeli. Kiusataan vähän noin. Mitä? Ai! No espanjalaiset käynyt sun kimppuun. Oi! Vuosisadan ottelu Franklin vastaan Kaljupää. Ja sitten on vielä tämä toinen. Poliisi! Poliisi sun takana! Tämä ei ole hyvä juttu. Voi ja niin se olisi loukkaantunut. Viino! Se koljo. Koskenkorvan. Aiku oli paha. Mä taidan tästä. Mitäs tuolla? Ehkä pitäisi pestä vähän käsiä. Nyt vaihtaa vähän vaatteita. Nyt ollaan huviajelulla pojan kanssa. Poika vaan valittaa. Niin se meni hoidettamaan TV. Niin heti sitten. What the fuck? You're an asshole! Well, I know that too. Olemme kuulemma menossa pyöräretkille pojan kanssa. Poika vaan valittaa. Ja kohta Se haluaisi pelata. niin, zombipeli. Mikään ei auta läskipoikaa. Mitä se sanoo? Bike ride. Onko väärä suunta? Sulla on väärä suunta. Ei katsotaan parkkeera. Ajat on päällä. Siinä on hyvä parkkeeri. Sitten mennään pyöräajelulle. Ei tarvitse. Nyt lähdetään ajelulle. No nyt ne ottaa kilpaa toistaan niin isoja poikaa ainakin.